kun tuo tänne esityskoneen, niin sitten pystyy määrittämään myös järjestystä. Jep. Mä tässä omassa osuudessani tartun sellaiseen se asiaan, että tämä energiajärjestelmä on tässä muuttumassa. Ja se muutos tarkoittaa sitä, että tämä nykyinen järjestys ja nämä nykyiset toimijat, ne muuttuu kovasti. Ja tämä siirtyy paljon paljon joustavammaksi joka kohdassa tätä energiajärjestelmää sekä tuotannossa, jakelussa että siirrossa sekä kuluttamisessa. Ja nyt tämä nykyinen regulaatio ei oikein siihen niin kuin, anna mahdollisuuksia. Ja meidän mielestä niin kuin se tärkein pointti on siinä, että ensimmäinen asia on, että niin kuin lähdetään tekemään sen mitään muuta, niin on se, että mahdollistetaan tämä energiajärjestelmä ja markkinan muuttuminen niin, että sinne pääsee uusia toimijoita niin, että me saadaan uusia niin kuin palveluita ja uutta liiketoimintaa. Ja se, että kuluttajat kaikissa muodoissaan pystyvät niin kuin osallistumaan tähän muutokseen. Seuraava asia tietenkin, mikä on merkittävää, on, se, on lämmitys, että miten siihen puututaan. Lähienergialiittohan katsoo niin kuin tätä asiaa niin kuin teknologian neutraalisti, jos haluaa sanoa, että mehän ei niin kuin tehdä sitä valintaa, sitä, millä se lämmitys tehdään, vaan me ollaan sitä mieltä, että niin kuin kaikki puhtaat ratkaisut on hyviä. Mutta tässä kohtaa niin kuin voidaan muistuttaa siitä, että kun puhuttiin äsken noista biopolttoaineista, niin yksi huomio on varmasti se, että joitain suunnitelmia on sitä, että käytetään biopolttoainetta lämmittämiseen. No se ei taida olla maailman fiksuin temppu, että se kannattaa laittaa sinne liikenteeseen, missä se on paljon hyödyllisempää. Toinen on sitten se, että tämä lämmitys, niin kuin kaikki tietää, että se on suuri päästölähde, niin sitä pitää lähteä vähän tiukemmin ohjaamaan. Liikenne on tärkeä asia. Nyt mä jonkun verran harjaa toivottavasti paikkaan siitä, mutta pointtihan on aika paljon siinä, että nyt on aika paljon keskustelua siitä, että onko se joku yksittäinen tekijä, millä se liikenteen päästöt saadaan puhdistumaan, mutta oikea lähestymistapahan on se, että meidän täytyy saada vain tavarat ja ihmiset liikkumaan. Ja siihen tarvitaan monenlaisia toimenpiteitä, jotka liittyy niin kuin kaikki siihen, että millä konstilla me saadaan sitä tehokkaammaksi, millä konstilla me saadaan suoritteita vähemmän, millä me saadaan tehokkaampia liikuttamisvälineitä ja se, että mikä niin kuin kestävä tai puhdas polttoaine tai energialähde sopii mihinkin liikuttamisen muotoon. Kun asiat muuttuu, niin yksi asiahan on varmaan se, että sähkön rooli tulee muuttumaan ja se tulee tarkoittamaan sitä, että tämä nykyinen energiaverotus, joka tekee omia temppuja, niin se ei varmaan ole välttämättä ihan se toimivin ratkaisu siihen, että me halutaan niin kuin tämä kokonaisuus toimii niin, että meillä on valtio, joka pyörittää jotain asioita. Ja sitten viimeisenä asiana haluaisin nostaa esiin se, että tämä julkinen valta, niin siellä olisi aika hyvä mahdollisuus kannustaa näitä tämän alan yrityksiä tähän muutoksen läpivientiin sillä, että meidän kotimarkkinat pitäisi saada toimimaan paljon tehokkaammin ja nopeammin ja hyödyntää näissä julkisissa hankinnoissa niin kuin kaikki mahdolliset konstit siitä, että nämä suomalaiset alan nykyiset ja tulevat toimijat pystyvät toimimaan täällä kotimarkkinoillakin paljon paremmin niin, että se kannustaisi vientiin. Kiitos.